Juoli Sorttupö täällä taas ja nyt kuvataan 20 tilan spesiaali. Ollaan Durskaksin kanssa 1v1 tuolla yläkulmassa. Missä nyt se on? Joo, mutta... Noniin, sano jotain. Lol. Joo, eli meillä on tällaiset kamat. Me pelataan nyt tää 1v1. Aloitetaan 3, 2... Mä pistän mutelle. Joo, ihan sama. Anteeksi. Joo, eli mulla on nyt tän niinku... Tämä... Mikä tää on? Jökselpäkki käytössä ja... Mulla tuli kommentti, että väitettiin, että mulla on huono kone, koska YouTuben videoiden laadut on huonoja. Jolle mä en voi niinku mitään, nyt lakas kyllä servo. Ei lakannutkaan. No. Joo, ja me pelataan nyt täällä Liskokraftissa mun serverissä, eli... Älkää ihmetelkö, miten mä pystyn laittamaan diamondit. Tässä on muuten todisteet, enkä tähän FF kaikki, ketkä on luullut joskus toisissa servoissa. Vaan mä rämpään tätä hiirtä niin helvetisti. Joo, sain muuten uuden näppäimistöönkin tuossa vähän aikaa sitten, joka on aika hyvä. Tällainen HP:n langaton, joka on aika jees. Kaikki nyt on langattomia, paitsi hiiri. Ja tää niinku mikki ja niinku kuulokkeet niinku headsetit ja hiiri, ei hiiri kun mikä tämä on? Headsetti, sitten webcami ja tämä näppäimistö. Oho, nyt äsken lakas. Kuolen nyt. Mä varmaan tässä kuolen. Ne helvettiin tuosta. Joo, käytetään sitten Diamondia, eli niinku parhaimman vipin tätä kittiä, joka on sama kuin hänellä. Hakka nyt sitä niin vitusti. Loppu kyllä musiikki.
Laitetaan tosta nopeasti. Tällä kertaa en editoi videota sillä, että laitan sen musiikin sinne taakke, vaan laitoin ihan täpällä tuolta takalta. Anteeksi muuten, että näitä videoita ei tullut vähän aikaa. Nyt tää on 20 dollars spesiaali on vähän myöhässä muutenkin, koska nyt on noin 25 oisko tilaajia. Jos on 50 tilaajaa, niin teen varmaan room-setupin, niin näytän sitten mun koneen, että ei oo mikään huonoin. Nyt se kuolee niin pitusti. Joo, meitsi on niinku kingi. Joo, meitsi on ykkönen vai mitä? Kyllä. Kyllä. Joo, eli kiitos 20 tilaajasta ja se on moro, ainakin mun puolesta.